Hyvät katsojat, maailmassa riehuu pandemia, joka on laittanut kaikki yhteiskunnat polvilleen muutamassa kuukaudessa. Mutta onko tällä pandemialla mitään syvällisempää tarkoitusta? Onko pandemialla filosofiaa? Jos sillä sellainen on, niin filosofiseen näkemykseen pandemiasta perustuu sen torjumiseksi valittu työkalupakki. Eli millä filosofialla tähän pandemiaan suhtaudutaan, siihen perustuu työkalupakki, joka valitaan sen torjumiseen. Me näemme, että on olemassa kaksi täysin vastakkaista työkalupakkia, mitä käytetään. Tässä on tapahtunut ikään kuin jako kahteen. Suomen hallitus on valinnut tällaisen hybridimallin. Se tarkoittaa käytännössä laumaimmuniteetin tavoittelua. Muualla on valittu pandemian tukahduttaminen. Suomen hallituksen valitsema laumaimmuniteettilinja ei ole jäänyt vaille protestia. 50 suomalaisen ansioituneen eri alojen tutkijan ryhmä julkaisi 7. päivä toukokuuta Marinin hallitukselle suunnatun avoimen kirjeen, jossa viitataan Taiwanin, Uuden-Seelannin, Australian, Hongkongin, Itävallan, Kreikan ja Islannin toteuttamaan tukahduttamisen strategiaan. Tämä 50 tutkijan ryhmä katsoo, että tukahduttamalla koronaviruksen minimiin Suomessa voisi maa- ja talouselämä palata nopeammin lähes normaaliin arkeen kuin hallituksen voisi käyttää tämmöinen miljoona suomalaista ahdingossa strategia. Tähän palaan vielä myöhemmin. Ja tämä on myös psykologisesti tärkeä tämä filosofinen asenne tähän pandemiaan, koska jos strategiaa ei muuteta sellaiseksi, että koitetaan koko yhteiskunta vapauttaa tästä sairastumisen uhasta, siitä seuraa se, että ei ihmiset pelon takia liiku. Miljoona suomalaista ei pelon takia uskalla liikkua, ja koska he eivät liiku, he eivät myöskään käytä yhteiskunnan palveluita, eivät kuluta ja talous ei lähde nousuun. Tämä asia on unohtunut aika paljolti, tämä psykologinen pelko. Jos sitä ei poisteta, niin ei tästä päästä eteenpäin. No sitten filosofisesti, jos asiaa ajatellaan tuon pandemian kannalta, niin mihin se pandemia pyrkii vai pyrkiikö se pandemia itsessään mihinkään? No tietysti akateemisen maailman näkökulmasta virus on neutraali, virus ei ole hyvä eikä paha, vaan se haluaa vain lisääntyä. Eli luonto viis veisaa meistä, ei se meistä mitään piittaa. Mutta mielenkiintoista on tämmöinen filosofinen kysymys, että millä perusteella akateeminen maailma väittää, että virus haluaa vain lisääntyä. Sitä väitettä kannattaa hiukan tarkastella, että onko siinä mitään järkeä. No, näyttää siltä, että se todella lisääntyy, koska se on levinnyt niin nopeasti ja siihen liittyy se, että ainakin mutaatioita on muutamassa kuukaudessa tullut tähän virukseen lähes 200 kappaletta ja on pelättävissä ja on viitteitä siitä, että jotkut näistä viruksen mutaatioista on tehnyt sen tartuttavammaksi ja mikä tässä on vaarallista sen tartuttavuuden ja leviämisen lisäksi, se on myös innostunut ilmeisesti leviämään nopeammin, on se, että tästä seuraa helposti ja todennäköisesti se, että rokotetta ei pysty tekemään, koska ei pysty tekemään rokotetta, joka torjuisi yhtä aikaa satoja erilaisia viruksen muunnelmia. Mutta akateemisen näkemyksen mukaan luonto on siis välinpitämätön. No miksi, jos luonto on välinpitämätön ja me olemme osa luontoa, niin miksi meidän pitää sitten tästä välittää? Akateeminen biologia noin kylmästi ajatellen uusdarwinistisesta näkökulmasta, niin ei se suo ihmiselle mitään erityistä arvoa. Että ainoa merkittävä asia luonnolle olisi eräiden ateistitutkijoiden mukaan, kuten Richard Dawkinsin mukaan, että ainoa tarkoitus luonnolle itsessään niin olisi se, että se siirtäisi geenejään eteenpäin hinnalla millä hyvänsä.
Dawkinsen kirjoitti sellaisen kirjan kuin The Selfish Gene, eli itsekäs geeni, jossa koko tämän luomakunnan merkitys olisi vain geenien siirtäminen eteenpäin. Mutta oikeastaan tämäkään ei ole totta, sillä miksi luonto välittäisi siitäkään? Luonnollahan ei ole mitään tunteita, eikä ihmisilläkään ole biologien mukaan vapaata tahtoa. Ateistibiologit sanoivat, että ei ihmisellä mitään vapaata tahtoa ole, että ihminen on vain refleksien avulla toimiva eliö. Ja vapaa tahto ihmisellä olisi darwinismin, uusdarwinismin mukaan pelkkä harhakuva. Eli ei virukset halua lisääntyä. Semmoinen väite, että virukset haluaisi lisääntyä, on aika omituinen. Koska virukset eivät myöskään pysty lisääntymään omin avuin, vaan tarvitsevat siihen solua, jonka solun ovi avautuu niin kuin viruksen avaimella. Se on viruksen pintaproteiini, jolla se avaa sen solun lukon ja painelee sen sisään. Toisin sanoen viruksilla ei ole itsenäistä elämää, vaan ne on ikään kuin kuolleita avainnippuja, jotka saavat sitten lottovoittona sopivan avaimen mutaatioiden kautta, millä ne pääsee sitten ihmisen soluihin. Mutta eihän avainnipulla voi olla mitään haluja eikä tarpeita. No, tässä vaiheessa tätä luonnon kamppailua tulevat mukaan elimistön 5-15 päivässä, jos virus iskee elimistöön, niin elimistö valmistaa sinne vasta-aineita. Ja ne on ikään kuin ne vasta-aineet, mitä elimistö tekee kohdattuaan sen viruksen, ne on ikään kuin elimistössä kelluvia tämmöisiä munalukkoja, jotka siellä uiskentelee ja jotka vetävät puoleensa näitä virusten avaimia ja sitten ne virus menee siihen munalukkoon, joka siellä kelluu, lukittuu siihen eikä pääse soluun ja sitten ollaan niin kuin vastustuskykyisiä tälle virukselle. Eli ne ei pääse enää solujen sisälle lisääntymään, mutta jotta tähän päästäisiin, niin pitää tuottaa sitten niitä vasta-aineita. Voi olla pahimmassa tapauksessa, että niitä pitää tuottaa niin kuin jatkuvasti muuttuvaan ja muuntelevaan virukseen, josta on yli 200 varianttia nyt, niin pitää aina uudelle virukselle tuottaa uusi vasta-aine, eli tästä ei päästä eroon. Ja tässä on just se vaara, että rokote todennäköisesti, jos minun kantani haluttaisiin tässä sanoa, niin mä olen ihan varma, että ei tähän pysty mitään pätevää rokotetta tekemään, ja jos pystyy, niin se on voimassa vain jonkin aikaa tämä. Virus on semmoinen, että RNA-virus muuntelee, ei sille mitään voi, näin se on. No, biologien mukaan tässä maailmassahan käydään eloonjäämiskamppailua muiden lajien kanssa. Eli akateemisesta näkökulmasta niin tämä eloonjäämiskamppailu on arvovapaata, eikä se ole edes näytelmä, sillä luonnossahan ei ole heidän mukaansa mitään juonta. No, tämmöinen biologien uusdarwinistinen näkemys osoittautuu lähemmässä tarkastelussa surkuhupaisaksi, kun he pohtivat, että mitä sitten meidän pitäisi tehdä tässä tilanteessa, jos haluamme olla luonnollisia. Ja kuinka voidaan puhua virusta vastaan kamppailemisesta, epätoivosta ja murhenäytelmästä, jos ihminen on pelkkä osa rakkaudetonta luontoa, jossa ei tosiaalisesti edes näytellä mitään näytelmää. Eli onko biologien maailmankäsityksen perusteella valittu malli, mitä nyt Suomessakin käytetään, eli niitähän on maailmassa kaksi erilaista, niin onko se johdonmukainen, onko siinä mitään mieltä? Ja miltä sen mallin, jos me halutaan olla akateemisia uusdarwinisteja, niin miltä sen mallin pitäisi sitten näyttää? Jos biologien uusdarwinistista maailmankäsitystä pidetään ihmiskunnan suurena tieteellisenä saavutuksena, siihen liittyy väistämättä tämmöinen käsite kuin kelpoisimman elon jääminen, eli jälkeläisten tuottaminen, joka veisi kuviteltua ihmisen voittokulkua eteenpäin. No, biologien mukaan toisaalta taudit ja kuolema ovat järjestelmään kuuluvia piirteitä, eivät sen vikoja, ja luonnonvalinta toimii siksi, että jälkeläisiä syntyy ylimäärä, josta voidaan valita. Mutta hyvä kysymys on, että kuinka johdonmukaisesti akateemisesti hovikelpoisen biologin pitäisi suhtautua pandemiaan. No, ei ainakaan eristäytymällä ja sairaasta huolehtimalla, nehän ovat kristinuskoon liittyviä asioita. Johdonmukaista sen sijaan olisi ajatella, että antaa evoluution tehdä työnsä ja heikkojen sortua. Vanhusten ja vaivaisten massakuolema kuuluu asiaan,
jotta vahvojen lauma saavuttaisi haaveilun laumasuojan ja samalla ihmiskunnasta jalostettaisiin vahvempi rotu. Näinhän kehityksen väitetään etenevän. Tässä sivussa sitten uhrataan myös bussikuskit, taksikuskit, kaupan ynnä muiden palvelutyöntekijät. Tänään tuli selvitys Iso-Britanniasta, jossa osoitettiin, koska siellä on niin valtavia määriä sairastunut, niin saadaan näitä lukuja tilastollisesti merkittäviksi, että ylisairastavuutta esiintyy aika rankasti bussinkuljettajilla, taksinkuljettajilla, kaupan ja muilla palvelutyöntekijöillä, jotka altistuu sille virukselle enemmän. Tämähän nyt periaatteessa olisi ihan tutkimattakin selvää, mutta nyt siitä on tuoretta tutkimustietoa. Tällainen filosofia on nähtävissä monien akateemisten asiantuntijoiden mielipiteen taustalla tietoisesti tai tiedostamatta. Eli he eivät ehkä huomaa, että siellä on uusdarwinistinen filosofia tai sitten tämmöinen kristillinen laupias samarialainen filosofia. Ja tämä näkyy siinä, että meillähän on nämä eniten äänessä olevat asiantuntijat, niin kuin kansliapäällikkö, ministeri ja THL, turvallisuusjohtaja, virologi, niin heillähän on ihan oma puheenpartensa, johon sitten hallituskin on mennyt mukaan väittäessään, että tätä ei voi poistaa eikä tuhota tätä virusta, niin tämä on vastoin lääkäreiden perinteistä näkemystä, että jokainen tarpeeton vältettävissä oleva kuolema on huono juttu. Ja tämä näkyy lääkäreiden puheessa yleensä, ei kaikkien, mutta yleensä lääketiedehän perustuu tähän, että kaikkea hoidetaan eikä kenenkään sallita kuolla laiminlyöntien takia. HUSin infektiosairauksien ylilääkäri Asko Järvinen kehoitti Ylellä rajoitusten asteittaiseen purkamiseen ja totesi näin. Pitäisi yrittää saada sitä väestönosaa tautia sairastamaan, jolle tauti todennäköisemmin ei ole vaarallinen, eli lapset, nuoret, aikuiset, ja pyrkiä rajaamaan iäkkäämpää väestöä sairauden ulkopuolelle. Tämähän on niin kuin aika outoa puhetta lääkäriltä, koska jos hän sanoo, että pitäisi yrittää saada sitä väestönosaa sairastamaan, jolle tauti todennäköisemmin ei ole vaarallinen, eli pitäisi saada niin kuin lapsia, nuoria, aikuisia sairastamaan, niin ei tämä ole perinteistä lääketieteen edustajan puhetta, koska kyllähän lapsillakin on todettu tällaista Kawasakin syndroomaa New Yorkissa ja sellaisissa paikoissa, missä isot määrät lapsia sairastuu. On viitteitä siitä, että eräät lapsiryhmät, esimerkiksi vakavasti ylipainoiset, niin voi kuolla tähän tautiin. Ja on paljon aikuisia kuollut, että ei pidä yrittää saada heitä sairastamaan ja samalla pyrkii rajaamaan iäkkäämpää väestöä sairauden ulkopuolelle. Tämä on filosofisesti tämmöistä uusdarwinistista puhetta. Mutta mitä sitten tehdä? Mikä se olisi akateemisesti hovikelpoista niin kuin suositella strategiaksi? Niin jos se on itsekäs nautintojen tavoittelu, niin kuin freudilaisittain voisi ajatella ihmisestä, niin silloin, jos kyseessä on tämmöinen itsekäs ihmisen nautintojen tavoittelu, niin sehän ei innosta ihmistä asettumaan virukselle alttiiksi, vaan tässä tapauksessa itsekäs oman edun tavoittelu edellyttäisi virukselta suojautumista. Mutta eikö joidenkin pitäisi silti kuolla, kun soditaan luontoa vastaan? Eli urhea uhrautuminen virusta vastaan sodittaessa, eikö sen pitäisi olla rohkeaa altistumista virukselle sen sijaan, että piiloudutaan virukselta ja tällä tavalla saataisiin sitä laumasuojaa? Pitäisi elää täysillä viruksista piittaamatta, eli syökäämme ja juokaamme, sillä huomenna me kuolemme, niin kuin sanassa sanotaan. Kumpi vaihtoehto on oikea? Ja on ristiriitaista valita molemmat samanaikaisesti, niin kuin Suomen hallituksen hybridijärjestelmä. Suomen hallitus haluaa ratsastaa yhtä aikaa kahdella hevosella, mutta ne menevät valitettavasti eri suuntiin. Lääkärin tehtävän oikein sisäistänyt henkilö ja kaikki, jotka ajattelee niin kuin laupias samarialainen, niin ne voi diagnosoida eräiden biologien epäjohdonmukaisuuden, kun nämä uusdarwinistiset biologit tekopyhästi puhuvat vanhusten ja sairaiden varjelemisesta ja samalla tosiasiallisesti roikottavat miljoonaa suomalaista monisairasta ja ikäihmistä löysässä hirressä tavoitellessaan viidakon lain mukaista laumasuojaa.
Eli koronapandemia itse asiassa paljastaa kaksimielisten niin sanottujen asiantuntijoiden taustafilosofian ja erottaa laupiat samarialaiset akateemisen asiantuntijan vaatteissa esiintyvistä sosiaalidarvinisteista. Eli Suomen hallitus on valinnut tämmöisen linjan, että annetaan sen taudin edetä ja eikä pyritä sitä poistamaan yhteiskunnasta. Tämä hallitus kertoi 4. toukokuuta koronaviruksen takia asetettujen rajoitusten purkusuunnitelmasta. Se perustuu pääosin Terveyden ja hyvinvoinnin laitokseen THL:n ennusteeseen taudin kulusta. Ja siinä suositellaan lainaustavoitteeksi hallittua, mutta ei liian voimakasta epidemian hidastumista. Siis Suomen hallitus tavoittelee hallittua epidemian hidastamista, mutta sitä ei saa hidastaa liian voimakkaasti. Ja siinä ajatellaan, että kun valtaosalla väestöä on ainakin osittainen suoja, vuosittain tartunnan saa varsin pieni joukko, suunnitelmassa todetaan. Mutta mihin tutkimukseen tämä väite perustuu? Eihän edes tiedetä esimerkiksi helsinkiläisestä, että monillakaan on tähän tautiin vasta-aineet, että kuinka moni on sairastunut. Voi olla, että se on vain muutama prosentti ja silloin ollaan aikamoisessa liemessä, eli tämä tarina olisi vasta ihan alkulehdillä. Ja kauanko sitten siihen mahtaa mennä, että tämmöinen myyttinen laumasuoja saavutettaisiin, jos taudin on sairastanut vasta tällä hetkellä muutama prosentti? No, pääministeri Sanna Marin ei kiistänyt virkamiesten kuvailemaa linjaa hallitusta, mutta ei liian voimakkaasta hidastamisesta, vaan totesi, että hallitus teki omat linjauksensa raportin pohjalta, saamansa asiantuntijaraportin pohjalta. Marinin mukaan hallitus ei saanut arviota, jonka mukaan koronavirus olisi mahdollista tukahduttaa niin, että se voitaisiin pitää poissa Suomesta. Eli linjahan on siis ihan sama kuin tämän epidemian alussa hallituksen ilmoittama linja, jossa hallitus arveli, että tätä virusta ei voida tuhota. No, Helsingin yliopiston terveysoikeuden professori, Helsingin ja Uudenmaan sairaanhoitopiirin diagnostiikkajohtaja Lasse Lehtonen ihmettelee hallituksen linjausten pohjalla olevan raportin ajattelutapaa ja perusteluja. Hänestä raportissa esitettävät päätelmät epidemiasta ovat näytöltään lääketieteellisesti hyvin heikkoja tai olemattomia. Myös viitteet ja tutkimustulokset puuttuvat näistä hallituksen saaman raportin johtopäätöksistä. Tämä on aika kovaa puhetta. Eli päätelmät epidemiasta ovat asiantuntijan mukaan lääketieteellisesti hyvin heikkoja tai olemattomia. Tässä Hetemäen työryhmän raportissa todetaan, ettei epidemian täydellinen tukahduttaminen pysyvästi ole Suomelle realistinen vaihtoehto. Miksi kummassa ei ole? Tätä perustellaan rokotteen puuttumisella ja taudin maailmanlaajuisella leviämisellä. Mutta eikö kaiken logiikan mukaan juuri tällöin pitäisikin maailmanlaajuisesti pyrkiä viruksen hävittämiseen, kuten esimerkiksi tehtiin SARS-viruksen osalta? Lehtonen huomauttaa myös, ettei hallitus tee ollenkaan vertailua ulkomaisiin onnistumiseen. Siis raportissa ei mainita siitä mitään vertailua. Tämä on vähintäänkin omituista. Epäselväksi jää myös se, mikä on tavoiteltava määrä tartuntoja. Mihin hallitus pyrkii? Ei suoraan sanota, että epidemian halutaan sammuvan. Kuinka suuren osan väestöstä annetaan sitten sairastaa koronan ja kuinka monen kuolla? Näihin pitäisi saada vastaukset. Minkä takia korona eroaa muista yleisvaarallisista tartuntataudeista, kuten lavantaudista, kolerasta ja paiserrutosta? Ja minkä takia lavantaudin, koleran ja paiserruton ei annettaisi riehua? Lehtonen huomauttaa, että raportissa koronasta tehdään lainsäädännöllisesti erilainen, eli hallitus ei tässä noudata lakia. Siitä tehdään tästä taudista erilainen kuin muista yleisvaarallisista tartuntataudeista. Lain mukaan kaikkia muita yleisvaarallisia tartuntatauteja yhteiskunta on velvoitettu estämään. Eihän me ruvettaisi tukahduttamaan
koleraa tai lavantautia tai paiserruttoa, vaan ne estetään lain mukaan, koska ne on yleisvaarallisia tartuntatauteja, niin kuin tämä koronakin. Suomessa ei koleraa sairasteta, vaikka koleraa maailmalla liikkuu valitettavasti. Lehtonen toteaa, että kyllä vähän hämmästelen tätä ajattelutapaa. Ja näissä asioissa on merkillistä se, että jos joku kritisoi perustellusti, niin usein käy niin, että STM tutkii THL:n toimintaa ja THL tutkii STM:n toimintaa. Eli tämä voi vain todeta, että ei korppi korpin silmää noki. Lehtonen katsoo, että paras turva väestölle ja riskiryhmille on se, että tautia esiintyy mahdollisimman vähän. No, tämähän on itsestään selvä asia. No, tähän pyrkii se hallituksen toiseen suuntaan menevä hevonen, eli hallituksen valitsema testaa, jäljitä, eristä ja hoida linja, mutta toiseen suuntaan laukkaava hevonen niin antaa sen taudin levitä, mutta hidastuttaa vaan sitä leviämistä. No, Lehtosesta tämä Hetemäen raportti johtaa loogisiin ristiriitoihin tavoitteiden ja toiminnan välillä. Hän toteaa, lainaus, tässä on hiukan raportin teksti ja ideologia ristiriidassa sen kanssa, mitä oikeasti tehdään. Ja Lehtonen jatkaa, mitä järkeä on testata ja jäljittää potilaita, jos ei ole tarkoituksena estää sitä, että tauti leviäisi. Tämä on erittäin hyvin perusteltu kysymys, joka osoittaa sen loogisen ristiriitaisuuden Suomen hallituksen toiminnassa. No, eksponentiaalinen kasvu on mahdollista. Tänään ilmestyi kansainvälisten tutkijoiden raportti, joka toteaa, että Suomi on hoitanut tämän asian huonosti, koska Suomi avaa yhteiskuntaa, vaikka voi tulla 100 uutta tartuntaa päivässä, niin ei sitä silloin saa avata. Jos tulee 100 todettua tartuntaa päivässä, niin todellisuudessa niitä voi olla 1000. Ei se ole oikea hetki avata tätä. Ja kansainväliset kriitikot ja asiantuntijat toteavat, että Suomen systeemi on epäonnistunut. Voimakkaammilla lyhytaikaisilla rajoitustoimilla olisi pitänyt painaa tätä tartuntatapausten ja potilaiden määrää hyvin alas ennen kuin ruvetaan avaamaan. Silloin myös tämä testaa, jäljitä, eristä ja hoida -strategian noudattaminen olisi helpompaa. Ja tämän jälkeen olisi päästy keveämmillä rajoituksilla. Eli moni auktoriteetti on sitä mieltä, että kaikkein kalleimmaksi tulee se, että virus pyörii pitkään ja joudutaan normaaleihin elämäntoimintoihin puuttumaan. Jos virusta olisi hyvin vähän yhteiskunnassa, voitaisiin melko lailla elää normaalia elämää. Se on vaarallista, että täällä on näitä tartuntoja 100 kappaletta päivässä, niin Etelä-Koreassakin, josta se oli putsattu pois, niin eräs yökerhojen avaamisilta, niin tuotti heti saman tien 85 uutta tartuntaa lisää. No, mitä tämä sitten sanoo, tämä 50 tutkijan raportti, niin se on kyseenalaistaa Suomen hallituksen linjan ja vaatii koronan tukahduttamista. Eli siinä sanotaan, että tukahduttaminen on paitsi varovaisuusperiaatteen mukaista myös ainoa eettisesti kestävä vaihtoehto. Ja kirjeen on allekirjoittanut eri alojen asiantuntijoista muodostuva joukko. Mukana on muun muassa lääkäreitä, lääketieteen, biolääketieteen, taloustieteen ja matemaattisten alojen tutkijoita. Tämä on juuri sen tyyppinen konklaavi kuin mitä presidentti Sauli Niinistö ehdotti, kun hän ehdotti tämmöisen nyrkin perustamista. Ja avoimessa kirjeessä nämä tutkijat sanoivat, että koronavirus on tukahdutettavissa jopa 5 viikossa, jopa 5 viikossa, ja aika tukahduttamiselle olisi juuri nyt, kun Suomen koronatilanne on hyvässä hallinnassa. Eli juuri nyt pitäisi ryhtyä voimakkaasti tukahduttamaan, eikä riskeerata 2., 3. tai 4. aaltoa hintaan 1,2 miljardia per viikko. Ja tämän koronaviruksen kohdalla ongelma on se, että Suomessa ei ollut pandemiapuolustussuunnitelmaa, jolloin hallituksen ainoaksi keinoksi jäi tämmöinen paniikinomainen koko yhteiskunnan sulkeminen. Eli hallituksen epäonnistumiset tiivistyvät 7 ratkaisevan asiaan. Operatiivista kriisijohtoa nyrkkiä ei ollut, eikä erilaisten kriisien varalta oltu harjoiteltu. Hoitohenkilökunnalla ei ollut riittävästi suojavarusteita.
Koronakaranteenin julistamisessa aikailtiin, rajojen sulkemisessa aikailtiin, testaamisen kanssa sekoiltiin ja vanhainkotien asukkaita ei suojeltu riittävästi tartunnoilta. Suomen suunnitelma oli vuodelta 2012 ja nopeasti toiminnat maat on nujertaneet epidemian, siinä viivytelleet eivät. Näin yksinkertaista se on. On syytä todeta ääneen, että koronakriisin hoitaminen ja siinä epäonnistuminen on vakavin tiedepoliittinen epäonnistuminen moneen sukupolveen Suomessa. Ja tässä pitäisi nyt nopeasti ryhtyä äärimmäisen tehokkaasti tuhoamaan ja hävittämään sitä virusta ja jättää pois nämä puheet siitä, että annetaan sen maltillisesti levitä, koska silloin tästä tulee usean vuoden savotta, joka on tavattoman kallis ja yhteiskunta joudutaan pitää suljettuna ja miljoona ihmistä ei uskalla Suomessa liikkua mihinkään taudin pelossa. Tähän suuntaan pitäisi edetä.